Tervetuloa kotiin. Kaarikeskus sijaitsee rauhallisessa ympäristössä aivan Nummelan keskustassa. Täällä on lähes 100 erikokoista asuntoa. Niissä voi asua täysin omatoimisesti tai tarvittaessa tukeutua Kaarikeskuksen monipuolisiin hoivapalveluihin. Muistihäiriöisille ikäihmisille on turvallisia ja viihtyisiä ryhmäkoteja. Ammattitaitoinen ja huolehtiva henkilökuntamme on paikalla vuorokauden ympäri. Kaarikeskuksessa et ole yksinäinen. Kaariklubissa vaihdetaan kuulumisia, pelataan ja askarrellaan sekä kuullaan esitelmiä kiinnostavista ja ajankohtaisista aiheista. Ikäihmisten yliopisto tarjoaa monenlaista aivojumppaa. Kuntokaan ei pääse ruostumaan, sillä uusi kuntosalimme ja monet jumpparyhmät houkuttelevat mukaan iloiseen seuraan oman kuntohoitajamme opastuksella. Kirsikkapuisto ja Kaarenkierroksen kuntopolku tarjoavat hyvät mahdollisuudet liikuntaan ja ulkoiluun. Kaariravintolassa nautitaan maukkaasta ja monipuolisesta kotiruuasta. Ravintolasali, takkahuone ja kahvio muuttuvat hetkessä myös juhlien viettopaikaksi. Tarjoilut toteutetaan yksilöllisten toiveiden mukaan. Tule tutustumaan Kaarikeskukseen tai ota yhteyttä, niin kerromme lisää. www.kaarikeskus.fi. Täällä Kaarikodissa on parasta, että minä saan olla aivan vapaasti, tulla ja mennä silloin kun minä haluan ja silti minulla on turva täällä.